Tervetuloa tänne Innovaatiostudioon. Tänään on aiheena Etelä-Pohjanmaan alueen vahva ruokatekeminen ja ruokaprovinssiekosysteemi. Ja sillä tarkoitetaan Etelä-Pohjanmaalla toimivaa ruokaketjun pellolta pöytään käsittävää ekosysteemiä. Ja toimijoina tässä ekosysteemissä ovat sekä yrittäjät, tutkijat ja kehittäjät, viranomaistahot sekä tietenkin ruokaa ostavat ja ruokaa harrastavat kuluttajat. Ruoka-alan ekosysteemille on luotu ruokaprovinssistrategia ja mä oon saanut tänään tänne haastatteluun Terhi Välisalon. Sä edustat ProAgria Etelä-Pohjanmaata sekä Etelä-Pohjanmaan maa- ja kotitalousnaisia. Ja sä oot ollut tällaisessa hankkeessa mukana, jossa tämä strategia on luotu. Tervetuloa! Kiitos paljon. Aloitetaan ihan alusta. Elikkä vuonna 2022 julkaistiin tämä strategia. Niin mistä siinä on kyse ja miten se on muodostettu? No, strategiassahan on kyse pitkän tähtäimen tavoitteiden asettelusta ja siitä tahtotilasta, mitä me halutaan olla ja miksikä tulla. Ja se tahtotila on tässä asetettu vuoteen 2030. Ja mehän ollaan määritelty, että me ollaan paras paikka ruokabisnekselle täällä Etelä-Pohjanmaalla. Ja siinähän on hyvin yksinkertaista itse asiassa tämä lopputulema, koska me ollaan todella vahva yrittäjyysmaakunta, me ollaan todella vahva ja merkittävä ruokamaakunta sekä Suomen mittakaavassa, mutta myöskin meille itsellemme. Ruoka-alan menestys on aivan olennainen osa koko maakunnalle. Eli tavoitteen asettelu ja sitten polku sinne tavoitteeseen, kuinka siihen päästään. Mehän ei olla aivan ehkä vielä siellä, mutta nyt 185 toimenpiteen avulla me nähdään, että sinne päästäisiin. Ja se strategia laadittiin hyvin osallistavasti. Sehän oli ihan selkeä asia, että me, jotka oltiin tekemässä sitä, meidän organisaatio lisäksi myöskin Seinäjoen ammattikorkeakoulu oli tasavertainen kumppani siinä työssä, että me työntekijät ei voida olla niin osaavia ja ymmärtäviä, että me tiedettäisiin, mitä se ruokaprovinssi 2030 sitten olisi, että meillä on hyvin laaja osallistava prosessi siinä takana. On ollut osallistavia työpajoja, kyselyjä ja muuta vastaavaa, että ollaan saatu näitä ruokaprovinssin erilaisilta toimijoilta sitten, että tahtotila ja ideoita siihen, miten siihen päästään. Ja meidän työ oli olla sitten niin kuin se moottori ja kone, joka osasi sitten sen valtavan aineiston kerätä täksi tiivistelmäksi, mikä sitten strategia lopulta on. Joo. Mainitsit tuossa, että Etelä-Pohjanmaa on tosiaan paras paikka ruokabisnekselle, niin kerro siitä vähän lisää. Ollaanko me tosiaan sitä, miten se ilmeni ja miksi näin on? Jos niin on. Joo, se tulee niin oikeastaan mahdollisuuksista ja uhkistakin se tavoite. Niin kuin tuossa mainitsinkin, että se ruoka-ala on aivan kriittinen ja olennainen. Meidän on niin oikeastaan pakko menestyä sillä ruoka-alalla, että me maakuntana pärjätään tulevaisuuteen. Ja se on tullut siitä pakosta, mutta myöskin mahdollisuuksista. Me ollaan niin pitkällä todella monella alalla siinä ruoka-alalla, että meillä on aivan mahdollista olla paras. Tietenkin tällaista pientä eteläpohjalaista trossaamistahan tässä on myöskin kyseessä, että ei me olla asetettu, että ollaan niin aika hyviä siinä ruokabisneksessä, vaan tietenkin parhaita. Ja tavoitteen asettelussa se Etelä-Pohjanmaan toimintaympäristö ja yhteistyö siellä takana, niin me nähdään, että se mahdollistaa meille sen parhaan paikan silloin vuonna 2030. Sehän on visiotavoite, eli emme väitä, että ollaan nyt vuonna 2023, kun ollaan tässä, niin vielä siinä kohtaa, mutta nähdään, että meillä on muutama vuosi aikaa niin hioa ne meidän jo aika hyvässä mallissa olevat osaamiset siihen malliin, että meidän ruokalan yritykset jää tänne, ne kasvaa täällä ja meille myöskin startup-yritykset alkaa hakeutua. Joo. Ja myöskin sitten se kuluttajapuoli täällä, että mitä enemmän sitä ruokapöhinää on ympärillä, niin sen enemmän se näkyy myöskin kuluttajille mahtavana tarjontana ja sekä tapahtumissa että ruokatuotteissa. Ja esimerkiksi työn mahdollisuuksina ja yritysmahdollisuuksina, toki yrittämismahdollisuuksina erityisesti. Joo. Tässä on strategian tavoitteeksi on asetettu aika monia asioita ja niille on sitten löydetty myös niitä niin kuin käytännön toimenpiteitä, niin miten niihin tavoitteisiin voitaisiin päästä. Ja yhtenä tavoitteena on luoda innovaatioita, synnyttää uutta bisnestä tällä alueella, erityisesti ruoka-alalla. Niin
Voisitko sä kuvata vähän niitä toimenpiteitä, niitä konkreettisia toimenpiteitä, että miten siihen voitaisiin päästä? Joo, meillä oikeastaan se koko strategia on ensinnäkin sellaisen hyvin yrittäjämäisten silmälasien kautta niin kuin tehty. Et siellä on esimerkiksi kuluttajatoimenpiteitä, jos aletaan sieltä pienemmästä ja syntyvästä uudesta yritystoiminnasta, kuluttajatoimenpiteitä, jossa myöskin semmoinen pieni ketuhäntä kainalossa on, että kun meillä on paljon ruoka-alan harrastajia ja lähiruuan kuluttajia, niin siitäkin kasvaa sitten sekä sitä kuluttajakuntaa, mutta myös sitä yritystoimintaa, uutta startuppia ja muuta vastaavaa. Niitä onkin jo ihan mukavasti uusia avauksia täällä Etelä-Pohjanmaan tälläkin hetkellä. Ja sitten se koko idea on oikeastaan siinä, että yrittäjähän tekee itse yritystyönsä, että siihen ei kukaan voi niinku tilalle mennä ja korvata häntä ja sitä yritysympäristöä mitenkään, mutta me luodaan niin hyvä se ympäristö siinä yrittää ja tehdä se, että se ekosysteemi kaikilta osiltaan niinku isossa yhteistyössä ja yhteisymmärryksessä niin auttaa niitä yrittäjiä niissä toimissa ja kehittämistoimissa, etsii ja auttaa rahoitusten hakemisessa, tukee ideoiden kehittämisessä. Eli se on sitä niin kuin ekosysteemiympäristöä sille yrittäjälle, mitä niin kuin kehitetään siinä. Ja jos nyt toimenpiteistä jonkun ison ja tärkeän ja oikeastaan myöskin vakavan nostaisin, että mehän ollaan kaikki nyt siinä asemassa Suomessa, että meillä on todella haasteellista saada hyvää osaavaa työvoimaa riittävästi ja sitten myöskin se osaavuus siinä. Niin siellä on yksi toimenpidekokonaisuus, jossa nimenomaan tähän työvoiman saatavuuden niin kuin pureudutaan, ja sehän on koko maakunnan asia oikeastaan kaikilla aloilla, mutta niin kuin erityisesti tällä ruoka-alalla, että meillä on todella tärkeää saada maahanmuuttajia. Meillä on esimerkiksi isoilla maatiloilla niin on paljon ulkomaalaisia työntekijöitä, niitä vaan ei saa enää Suomesta oikein mistään, ja joka ikinen kohta siitä ketjusta pitää toimia. Ja meidän yritykset ei voi kasvaa, jos ei ole työvoimaa. Ja siitä syystä semmoinen niin kuin, toimenpidekokonaisuus siellä on työvoiman niin kuin varmistamiseksi, turvaamiseksi ja myöskin se osaamisen kehittämiseksi. Siellä on se ruokaprovinssikokonaisuus, jossa sitä pro-osaamista siis kehitetään myöskin sit niille työntekijöille. Joo, mahtavaa. Se oli itse asiassa aika monipuolinen. Siinä oli paljon teillä bisnestä ja sitten sitä yhteisön tekemistä ja sitten tätä osaamisen kehittämistä. Tietysti tämä tavoitteet ja konkreettiset toimenpiteet tässä verkostossa ja strategian toteutumiseksi vaatii jokaisen tahon tehdä niitä konkreettisia toimia, niin mitä erityisesti niin kuin toivot vaikkapa yrityksiltä tai sitten meiltä, jotka tehdään tätä tutkimusta, kehitystä ja innovaatiotoimintaa, että voitaisiin sitten päästä sinne 2030 visioon ja tavoitteeseen olla paras paikka tehdä bisnestä? No, aivan olennaista on tietenkin se, että ollaan hyvässä ja läheisessä yhteistyössä keskenämme, pidetään yhteyttä ja myöskin niin kuin joskus, kun on helppo sieltä kalenterista suistaa pois joitakin yhteisiä tapaamisia, niin että yrittää pitää ne siellä, että tulee niitä kohtaamisia, joissa tulee niitä ajatuksia, innovaatioita ja tiedonvaihtoa meidän niin kuin kehittäjien kesken. Se on ihan todella tärkeää siinä että me niin kuin ollaan yhdessä sen ruokaprovinssin takana. Yhdessä puhutaan ruokaprovinssissa, yhdessä tehdään sitä ruokaprovinssia. Ei kenenkään henkilön tai yksittäisen organisaation oma projekti. Ja sitten toinen on se, että meidän ruokaprovinssialueen toimija niin ottaa vastuuta niistä toimenpiteistä. Meillä on niissä toimenpiteissä, mitä siellä on lueteltu, niin isossa osassa jo sellaisia organisaatioita, jotka on luvattu. Me tehdään tämä. Ja se on niin kuin tärkeää, että otetaan vastuuta niissä toimenpiteissä, että nähdään, missä kokonaisuuden osassa ollaan, ja sitten, että joo, me tehdään tämä tämän koko porukan hyväksi. Niin se on niin kuin tosi tärkeää, että sitä vastuuta otetaan siinä. Ja sitten kolmas asia, mitä varmaan tänäänkin työpäivänä niin vielä pääsen edistämään, on se, että me haetaan sellaista vahvempaa koordinaatiota tähän ruokaprovinssin kehittämiselle vielä. Meillä on jo joitakin yhteistyö, niin kuin sellaisia ryhmiä olemassa, mutta vielä voimakkaampaa ja syvempää yhteistyötä sillä tavalla, että voidaan koordinoida ja johtaa sitä ruokaprovinssin kehittämistä. Jos ja kun se saadaan niin kuin vahvasti toimimaan, niin silloin me ollaan kyllä todella vahvasti tiellä kohti sitä parasta paikkaa ruokabisnekselle, kun me pystytään kehittämään tämmöisenä verkostona tavoitekeskeisesti tätä meidän työtä. Joo, kuulostaa hyvältä. Toivottavasti päästään
2030 mennä sinne visioon ja ollaan tosiaan siellä ykköspaikalla parhaana paikkana tehdä ruokabisnestä. Kiitos Terhi sulle, että olit täällä mukana haastattelussa ja jäädään seuraamaan ja jäädään tekemään niitä konkreettisia tekoja ruokaprovinssin saavuttamiseksi. Kiitos kun olit mukana. Moikka! Kiitos.